No moro. Tämä olisi tämmöinen video ihan siihen opintojen alkuun, että mitä nämä peruskytkennät tarkoittivat. Ja sitten tässä on vielä peruspiirrosmerkkejä muutama. Lähdetään liikkeelle siitä, että mikä olikaan virtapiiri. Eli virtapiiri on semmoinen, että kun tässä meillä on jännitelähde, niin se on tämmöinen katkeamaton tämmöinen lenkki joidenkin komponenttien läpi, mikä palaa sitten tänne virtalähteelle, tänne miinuspuolelle. Tämä oli plussa ja tämä oli miinus. Ja sitten tässä nähdään semmoinen homma, että juuri tällä hetkellä tämä virtapiiri tässä on avoin, kun kytkin tässä on auki. Eli jos kytkimen tässä sulkee tonne, niin sitten tässä niin, pääsee virta kulkemaan sen kytkimen kautta, ja tuosta sitten lamput syttymään. No, tuosta saadaan tämä homma näin, ja pistänpä tästä kytkimestä kiinni, noin, täällä. Ja sitten tässä käy näin, että tässä kohtaa on sarjakytkentä. Siinä on kolme kappaletta lamppuja, että tästä tulee plussa. Se menee tähän ekan lampun, tähän liittimeen, ja siitä jälkimmäisestä, eli tästä. Siitä lähtee sitten johto sen toisen lampun ensimmäiseen liittimeen. Ja sama juttu tuosta lampusta, tästä liittimestä, tämän kolmannen lampun tähän näin. Ja sitten tuolta viimeisestä menee sitten tänne miinukseen, mikä on sitten täällä. Ja sitten tässä on tämmöinen yksi tämmöinen pointti.